I got you there. Aprillia. Tosiaan 1. huhtikuuta julkaisin tämmöisen hurjan muodonmuutosvideon. Totuus on se, että mitään hurjaa muodonmuutosta ei ole missään vaiheessa tapahtunut. En ole sairastunut mihinkään, en ole kokenut mitään valaistusta, en ole löytänyt mitään ratkaisua mihinkään, millä tavalla minä saisin unelmani kehon yhdessä viikossa. Ja se jälkeenkuva, mikä oli siinä sporttiesa, niin sitä oli muokattu Photoshopilla. Medialukutaito on tosiaan hyvä. On hyvä ymmärtää se, että mikä on aitoa ja mikä on muokattua. Ja somessa näkyy jatkuvasti kuvia, joita on enemmän tai vähemmän muokattu siihen haluttuun lopputulokseen. Ja siinä vaiheessa, kun ihmiset selaavat tätä kuvia, niin saattaa olla, että ei jumalauta, mun pitäisi näyttää tuolta, vaikka mä näytän tältä. Pitää muistaa se, että ei ole olemassa minkäänlaisia oikoteita, ei ole olemassa 1 päivän dieettiä tai viikon dieettiä. Kuukaudessa pystyy tekemään muutoksia, mutta se vaatii jopa vuosia, että sinä pääsee sinun haluttuun lopputulokseen. Pienet valinnat vaikuttaa siihen suureen kuvaan, joten on tärkeää, että se rakennuksen pohja, se perusta on kunnossa, ennen kuin sä rupeat tavoittelemaan sitä katon rakentamista. Elikkä niitä pinnallisia juttuja. Laita itses kuntoon myös sisältäpäin, ennen kuin sinä rupeat miettimään, mitä sinä teet sinun ulkoisille itsellesi. Minä laitan tähän videoon myös tämän alkuperäisen kuvan, että myös sen muokatun kuvan, niin voitte sitten vertailla, mitä siellä on sitten muokattu. Sitten kysymys teille, että oletteko kohdannut minkälaisia ulkonäköpaineita tai koetteko te ulkonäköpaineita, kun selaatte sosiaalisen median palveluita. Sportti ei saa kiittää ja kuittaa jälleen kerran muista peukuttaa ylös tai alaspäin, muista jakaa ja tilaa kanavaa ja katsotaan mitä taas ensi kerralla keksitään. Jes, morjesta!